Jaa, itse isänsä. Tervetuloa. Tai Dallasin tuote, mikä löytyy Meitsin käpit, niin äijän, äijän pelipaita. Tai siis Joonatan toi tän mestoille, niin... Milloin on nimmari löyty tähän paita? Milloinkohan mä löytän? Viime kaudella varmaan. Vai toissa kaudella? En mä muista. Hattiin kun äijä on mestolla. Tää on oikeesti meille iso kunnia. Me ollaan kuitenkin tässä niinku... NRistä jauhetaan joka viikko, niin nyt me saadaan tietää pala sitä isoa mestoille. Hyvä, että pääs käymään. Todellakin. Okei. John Miro 1-1 pitkästä aikaa, viime pelistä on aikaa ja millä jengillä ei lähteä? Vanha kunno. En oo miettinyt. En tiedä, pitäisikö ihan Dallasin lähteä pelaamaan tällä kertaa. Kotikenttä etu. Niin. Koska kyllä jommankumman niin tavallaan pitää olla Dallasin, koska niin joutuu pikku hegemoon nyt kuitenkin. Okei, kumpi on kotona? Miltä yleensä periaatteessa näiset kiville? Voidaan ottaa kiville. Ja kivir siis niin kuin YKK. Joo, tehdään niin. YKK! Noni. Kyllä, perkelee! Kelpaa! On, äijä on kotona, niin kotiedun saa. Enkö nyt on kaikki kotiedun niin puolen, niin tarvitsä hän katsoa kokoonpanoa? Ei, antaa mennä vaan. Koska mä veikkaan, että äijä on kyllä kokoonpanoa. No toivotaan, että ei ole filaa laitettu. Okei, lähdetään rullaan. Onks sul miten Joonatan, kumpaa uskot hoitava? No, mä en nähdä mitä te sääditte taas, mut Kansa Miro laitoit itses kaikkiin ylivoimiin. En oo laittanut. Mä en liikaa viitti antaa vastuuta omalle äijälle. Let's go boys! Toronto himassa! Ja Roope Hintz nappaa siitä. Nyt tuntuu muuten Miro ohjaa omaa pelikuppoa. Aika vähän ohjannut, mut ihan hauskahan se on. Oija heti! Heti joutu, kato äijä tulee sieltä, joutu ottaa. Kyllä, oli liukas, kyllä. Mutta tää on mullekin semmonen aika oikeesti aika hieno hetki, koska äijäkin on ollut useasti vaikka mun huttiehdessä. Joo. Niin mä täällä töilläkin jälkeen iltasin, tiedätkö, denssihuulas paukuta menee niinku äijällä tässä pelissä. Niin, kyllä. Ja nyt sä oot tässä. Kyllä. Eli tietyllä tapaa samanlainen hetki, kun mä katson The Rockin elokuvia. Niin. Mä katsoisin The Rockin kaa elokuvia. Niin. Kyllä. Oikeesti, kyllä. Kyllä. Ja näitä pitää sanoa ääneen, koska nää on hieno juttu. Munhan pitää siis olla fyysinen. Ai. Hyvin purjehti! Kyllä! Aavella, ai. Aavel pääsee karkaan ja AV-spesialisti. Näitä on nähty ihan oikeesti elämässä. Mitch Marner on nopea. On nopea kuin Jeff Carter parempina aikoina. Se on hyvä Aavella kyllä. Tää toimii Miro yhtä hyvin tää teidän ylivoima kuin helmikuussa, kun olin Niin, kyllä. Silloin vähän tökki. Mitäs Luke Shen pelaa? Kato! Mies, kenestä puhuttiin! Miten ei saa laitettua? Jäi aikailemaan. Siis jos mä saan William Nylanderin kiekon, niin mä voin aina vinkin. Max Domi. Mä en ikin Nylanderin luovu. Mä vedän viimeiseen asti. Kato, Willi Stahl. Akku tulee hienosti. Rantee puhkoon! Mites tuleeks Miro pelimatkoja pelattu? Ei kyllä sieltä tuu, et ite ei jaksa kyllä pleikkaa kantaa ikinä mukaan. Et silloin on ihan... Koittaa jotain muuta keksiä. Sarjoja sun muuta katteleen. Mut mä muistan kun tämmösen legendan, että Winnipegis Pate ja kumppanit oli ollut jossain pelimatkoon, niin ne oli ostanut sinne, että se niinku käynyt hakee... Joka kaupungissa oli käynyt ostaa eri leikaa. Uudet... Jättänyt hotellihuoneeseen. Joo. Siinä on ollut pelihimot aika tapissa. Siinä on ollut kyllä. Kiva kantaa se uusi taulu aina niin, sinne. Se huonepalvelu tulee aina hakea. Se niin, jäänyt se sama setti sinne. Viimeiset sekunnit ensimmäiset terästä. No, mut ihan ok. Täällä puolella kun saa pidettyä tolleen suhtaasasena. Niin ja nythän nyt on tavallaan äijän erää. Niin, nyt pitäisi iskeä. Nyt, niin. pitää tapahtua isoja asioita. Kyllä. Kato, onko heti? Uija Intsi on tolpassa. Oja kyllä. Se Heiskanen pysäyttää. Kato, tulee... Oi! Toi oli hieno. Sytyn tohon, että kun löydät itsestä tuolta pelistä, niin aika tapahtuu erikoisia asioita. Ei jumalauta. Näin ollaan nähty munkin kiekkoreffaan uran aikana, niin silmät kiiä sinne päin. Kyllä, se toimii. Kato, mä heitin tosta maalille. Mut Matthews paistaa maalin. Kyllä. Maalin tekijä.
aika niihin. Oli, se oli kyllä ruskea maali. Oli. Ei mitään. Ei mitään. Ei, 2-0, 2-0. Kato, oi. Hirveä paine. Osaatko sanoa, teidän ranking suomalaiset Stars-pelaajat NRin pelussa? Kuka vie pisimmän korin, jos pidätte turnauksen? Kyllä mä luulen, että mä sen voittaisin. Okay. Hine on varmaan toinen. Okei. Okay. Onks Hine samaa mieltä? Kyllä mä luulen, mä oon varmaan vähän enemmän pelannut nyt viime aikoina kuin Hine. Kato, ilmasta. Oi, ilma! Samalla jauhaa. Kyllä. Pystyy painamaan läpäheidon lomassa. Ja Robertson. No. Onko kenties maailman paras kenttä jääkiekossa? Mä kyllä ne hyvin on vetänyt muutaman vuoden tosta. Kyllä ne ainakin lähellä on. Joo. On paras. Kyllä niiden kanssa aika kiva pelatakin siinä. Ai perse! Suteri tuli hirveä jalalla. Onko Suterilla oikeesti noin samettiset kädet? On se aika niinku taitava. 10 vuotta sitten oli aika. Niin, onko siinä noin samettiset kädet? Et niinku. Niin, mä harvemmin se läpi polkee enää nykyään. Mulla on vaikea nähdä tää tilanne niin, eskadeen, kun mä katson niin, oikeesti. Live-lähetyksenä himasta kahdella tulee peliin, purjehtiin läpi. Mutakaa vähän. Vähän alkaa kyllä tutisesta, mutta mulla on se viimeinen erä vielä siinä. Niin, sulla on se etu kyllä. Hyvällä puolella. Monta maalia Miron pitää tehdä jake, että se voi voittaa? Viiden. Ihan niin. Viiden. Kato, Max Domi. Oi. Nyt on menee. Kato. Oi. Niin jakemainen, ensin omasta pääsi alhetaan ja sitten yksi paikka. Kyllä, vastaa hyökkäyksessä. Nyt lähtee ostamaan. Tulee sieltä. Ai, ja kuka siellä? Numero 4. Nyt täytyy saada pelin intensiteetti on tapissa. Nousi todella tapissa. Oi! Vittu! Oli jäänyt vapaaksi. Miten voi olla yksin? Hine ei päässyt tänään paikalle, mutta se osallistuu näihin talkoisiin omalla tavallaan, kyllä. Tatuoitu mies, Karkki. Oh. Aika kiva. Olaili, tuo vielä sinne! Ei, mikä se ei! Oli aika tärkeä. Nyt on iso vai Nylander. Mitä keksi? Ei, se oli kyllä. Olisi ollut hyvä pitää johto kyllä tuohon vika-erään. Willista! Kato, ei paljon edes kikkaillut. Ei, siis tuli tuon oli aika suoraviivainen. Niin, kyllä. Ei paljon leipunut kiekko. Oi. Tähtäsin siis tuohon jalkoon. Otin tahtisen tuota. Loukkaannutin pelaajan siihen. Alkoi pelottelee. Okei, iso erä. Joo, nyt on. Nyt mitataan hei. Nyt mitataan. Ei vitsi, oli kyllä huono startti. Toi kyllä just tämmönen klassinen, että tossa tavallaan niin kuin siihen kun olis päässyt väliin, mutta joo. Niin joo. Mitä mä missasin? Maali. Kiitos. Rommikola. Maistuu. Ei heittänyt peliä. Koitti antaa. Meillähän niin on tämmönen, että me ei kauheasti pidellä tässä meidän gameissa. Meillä on aika uhkarohkeita, kun ollaan heitelty. Joo, ei. Pidellä. Ei. Ai. John Tavares. Oliko se nyt se 5 maalia sitten? Se? Niin, kyllä pahalta näyttää ainakin. Mun piti hiljentyä tossa hetkeksi, että mä voin tehdä noin varmat 2 maalia. Nyt mä voin nautiskella. Torontossa ollaan kyllä totuttu näihin sulamisiin. Sekin on totta. Kypä jäljellä. No. Pitääkö ihmeitä tapahtua? Ei kyllä, pari maalia vielä kerkeä aika nopeasti. Ilmavee vie kyllä saatteessa, se on niinku... Se on aika noloista, että ilmavee. Suteri tulee hieno. Ui ku hassuttelee! Aja siihen! Ai perse!
Nyt on iso. Joo, nyt on iso paikka. 5 miisaa jäljellä. 5-3. Ei ehkä ihan vielä. Ei vielä. Ei käytetä. Ei käytetä. Ei. Okei, onks äijä siellä? Eiku hetkinen. No. Eiku et tuo. On. Eiku onko? Missä? Eiku tuolla viiva. On, joo. Mist muuten Miro numero 4? Ei se vaan, ettei kun menin tonne. Se en valinnut ite, mutta se on ollut ihan hyvä kyllä. Oon tykännyt kyllä, mutta en mä valinnut, ei IFK:ssakaan sillä en mä valinnut ite sitä. Joku vaan heitetään aina. Joo. Voisko enää pelaa millään? Tuntuu kolme. Pakon edessä. Niin, kyllä mä, no kisoissa silloin kun olin, niin mulla olisi 4-1. Niin oikein. Silloin, mutta Lehtosella taisi olla nelonen silloin. 4-1 mä olin silloin viimeksi kisoissa, kun olin, niin se on ihan jompikumpi niistä, niin se on aika hyvä. Ai jai, nytte. Oi. Ai perse! Ai vittu! Ai. Kyllä. Aika kiva maltilla jaksoit laittaa sinne. Vielä löysi yhden pelaajan. Oi vitsi. Voi perkata tossa. Aika kiva. DJ Brody, mikä voitaisiin antaa potkut koko liikasta. Ylimääräisesti paskin pakki, mitä maailmasta löytyy. Niin jälleen, ei. Kyllä siellä, mistä tapahtuu jälleen? Otti hyvä miinus. Nyt tulee jännä. Ai että on kyllä niinku... Täällä on hieno jääkiekko-ottelu. Ai! Laita se sinne! Pahalta näytti jo. Ui. Nyt raama. Kotiyleisö syttyy. Niin sytty. Brody, anna sinne ja hyvä on! Juuri parjattu Brody. Kyllä. Ja sitten mennään. Vitu vittu! Ai vittu, pitää pyytää vielä tää. On kädet ihan hiessä. Tää sai just K18 leiman YouTubessa. On jo harvemmin mulla videoita, mitkä jostain syystä ei vaan ikin tuu julki. Tää on yksi niistä. Nyt tulee hieno. Tulee hieno loppu, tulee hieno loppu. Oli väkevä maali. Oli väkevä maali. En tiedä jopa, voisiko ensi kaudella jo tulla. Mä... Se on hyökkääjä, musta se on laituri. Okay. Se on VHL:ssä pelannut. Olisiko Kamloopsissa vetänyt, okay. Se on kyllä hyvä. Se on nyt parilla training campia ollut, niin se on kyllä fiksu ja taitava äijä. Okay. Aivan kauheeta. Tää on ihan siis... Ai. Kotikentällä joutuu ottaa takkiin. Sytyy. Kiitos Miro. Ei se niinku... Näin se vaan menee, vetää aika nöyräksi. On hyvä comeback. Mä jotenkin koitan miettiä, minkä piikki... No, ei se Sun piikki. Niin. No Joonatan kommentit ottelusta. Se oli tänään niinku... Tää on aika klassikko. Tästä puhutaan vielä vuosikymmentä. Kyllä. Se on 2 peliä jää vastaan ja 2 voittoon. Nöyräks vetää. Tässä saattaa olla Stanley Cup finaali mahdollisesti ensi kaudella. Niin. Tietää hei. Toronto Dallas, mutta huikea matsi. Oli kun viihdearvoa kyllä löytyy. Oli, siinä oli. Jengi dikkas. Muista tilaa kanava alhaalta, NR-videot tippuu taas kun saadaan itse NR24 taas ruutuun. Nyt vedettiin aika viimeisiä pelejä 2-3. Ei muuta kuin hyvää kesää. Miro ja Jemi taas. Kiitos paljon. Amerikan valloitukseen, 6. kausi lähtee siellä ja numero 4 kiittää kuittaa. Me kiitetään myös. Se on moi. Huike! Kiitos! Ai perse!